Ai vittu! Siihen kymppiäksä. Come on. Nyt. Hello. Oi vittu, 4x. Siis morjens vittu. Mitä helvettiä? Ole hyvä, kiitos. Nyt oli muuten hyvä pelinehdotus. Siis tää peli on oikeesti, tää jumalauta makso. Paljon tää on? Mulla ei niinku mitään käsitystä. Paljon maksaa ylipäätänsä 3 vaintia? Siis mitä vittua? Mä en oo ikinä saanut tästä täyttä rutua. Ei jumalauta. Mitä vittua? 80 yksi linja. Setsi kerrattuna vielä 4:llä. Ei vittu. En olisi uskonut, että tää vitun peli oikeasti maksaa. Eikö 5? Mitä me saatiin? Eikö meillä 4 kerran ollut? Eikö 5? Mikä meillä oli? Mut ei helvetti. 1,5 tonnia jokaisen. Onhan tää ihan sairas. No on. 1,600 euroa. Ei jumalauta. 80 per linja kertaa 4. Siis 1,600 euroa. Tuli ne jokerit kertaa, mutta ei 10-kertaisen, älä. Viittikö joku ottaa klipin talteen? Tää oli jotain oikeesti ihan uskomatonta.